Warm-heartedly welcome to everybody. Sydämellisesti tervetuloa kaikille. I'm sorry my voice is a little bit down. Hopefully it will last through the service. Olen pahoillani, että ääneni on pikkuisen poissa, mutta toivottavasti pääsemme tämän palveluksen läpi. Today has been an amazing day because it was also the day of solar eclipse. Tänä päivänä on ollut ihmeellinen päivä, sillä meillä on ollut myös auringon pimennys. We were seeing that here in Finland. In the south we didn't see fully. I think it was something like 94%, but in the north it has been almost full. Täällä etelässä me emme nähneet pimennystä ihan täydellisenä, ehkä se oli joku 94%, mutta pohjoisessa sitten taas tuo pimennys on ollut melkein täysi. We know that occultly the eclipse day is indicating about how the personality and the lower part and the soul will be aligned, and towards the future or in the future it is going to be even more important. DK talks about that. Tiedämme, että okkultisesti tällainen viritys on erittäin tärkeä, jolloin persoonallisuus ja vielä alempi osa ja sielu ovat virittäytyneessä tai yhteydessä toisiinsa. Ja tulevaisuudessa mestari DK:n mukaan tulee olemaan vielä tärkeämpiä nämä hetket. When we think about these moments, in old days people were able to really celebrate these powerful moments. Nowadays we are so busy and we hardly know that what is going on in the skies. Aikaisemmin meillä oli ihmiskunnassa aika, jolloin todella vietimme näitä hetkiä, mutta nykyaika on niin kiireistä, että tuskin huomaamme. But I think that if you have had a moment before this starting time already aligned, I think you were able to sense these very, very present energies. Jos teillä oli aikaa pikkuisen virittäytyä ennen tämän alkua, varmasti olette huomanneet, kuinka voimallinen hetki on nyt kyseessä. Also, when we think about that this solar eclipse was just in the very last degrees of Pisces. Ja jos ajattelemme, myös tämä auringon pimennys sattui juuri viimeisillä asteilla Kaloja. What does that mean to us? Maybe we will meditate a little bit later on. Ne mitä tämä tarkoittaa meille, ehkä mietiskelemme vähän myöhemmin. But this year, when we have those three exact oppositions of Pluto and Sirius, this solar eclipse is directly related to them, because Pisces is also ruled by Pluto in two highest points in esoteric and hierarchical sense. Jos ajattelemme näitä kolmea oppositiota, jossa Pluto ja Sirius ovat oppositiossa ja Pluto taas hallitsee Kaloja hierarkisesti ja esoteerisesti, niin tämä auringon pimennys sattuu juuri näille energioille. It is going to deepen things, and also when we think about Pluto, it is severing things, separating or killing the old. Jos taas ajattelemme Plutoa ja Pluton energioita, Pluto
erottaa taikka tappaa vanhan. So something has to die in us. Jotakin meissä täytyy todella kuolla. It is very interesting energetically if we think about Pisces and Aries, which is the next sign, and the equinox is the moment when the sun moves into Aries. Nämä kaksi ihmeellistä energiaa, kalat ja oinas, ovat merkittäviä ja oinas on nyt seuraava merkki. Aurinko siirtyy oinaaseen, se on kevätpäivän tasauksen merkki. Also when we think about these two signs, Aries and Libra, they form a certain, they are the opposing signs. So these are these two signs which are holding, they are like the guardians of the gate of the equinoxes. Jos taas ajattelemme sitten oinaan vastamerkkiä, joka on vaaka, niin vaaka ja oinas ikään kuin ovat nämä portinvartijat tasauspäivien aikana. The equinox is the moment when it is said that the darkness and the light are standing in equal power. Sanotaan, että tasauspäivinä pimeys ja valo ovat yhdessä yhtä voimakkaita. Also it means like that the personality and the soul are standing and facing each other. Toisaalta voimme ajatella, että persoona ja sielu ikään kuin ovat vastakkain toistensa kanssa. And also when we think about Libra, where we are making the final decision, which way we are going to go, towards the materialism or towards the light. So the Aries is the point when the energy is starting to move to that point of Libra. Kun ajattelemme taas energioita, niin vaassa me päätämme, kumpaan suuntaan todellakin sitten lähdemmekö kohti materiaalisuutta vai kohti valoa. Ja oinaassa sitten tämä energia lähtee liikkeelle. In the future, this moment of Aries is going to be again much stronger, celebrated. We have the time of Easter, and this is the time when the Christianity is aligning with the higher evolution. Nyt tietysti pääsiäisen aika on yksi juhlittuja juhliamme kristikunnassa, jossa kristikunta virittäytyy kohti valoa. But the planetary Easter point is this moment of the equinox. Mutta planetaarisesti tämä pääsiäisen hetki on juuri oinaan hetki. In Pisces, the Christ will die, but also the Christ will resurrect. In Aries, kaloissa Kristus kuolee ja oinaassa taas hän nousee ylös. All of these things are also happening within us, but they are happening in deeper sense in our soul life. And that's why we need to really contemplate and go within to realize these energies and their changes. Nämä kaikki tapahtuvat tietysti sisäisyydessämme ja siksi on tärkeää, että me virittäydymme, pohdiskelemme ja käännymme sisäänpäin ja huomioimme tämän muutoksen energioissa. Also when we think about these two qualities, the water and the fire, because the Pisces is the water sign and the Aries is the fire sign. This is
occultly, qualitatively, the most esoteric and most transformative connection. Kun ajattelemme kaloja, jotka ovat veden merkki, ja oinasta taas, joka on tulen merkki, me käsittelemme nyt kahta sellaista laatua, jotka esoteerisesti ovat voimallisimmat transformatiiviset merkit. The water is purifying us and the fire will truly transform us. Vesi puhdistaa meidät ja tuli taas transformoi. The fire is the energy of the present system. Tuli on voimassa olevan systeemin laatu. It is the greatest lord of Agni, which is transforming through the whole solar system. Herra Agni transformoi koko ja läpi aurinkokunnan. So let us start now to really go deeper within and realizing that this energy of Pisces relates us to this very big era of Piscean age that we are going through. We are still in the last decades of the Pisces in that greater cycle. Kun ajattelemme kaloja, voimme ajatella tätä suurempaa sykliä, joka on väistymässä. Elämme vielä viimeisiä aikoja, kalan aikoja. We can say that we are living the times of the tail of the fish. Voimme ajatella, että elämme kalan pyrstön aikaa. That's why the humanity is going through very big changes, through very big karmic depths. Siksi juuri ihmiskunta käy erittäin suuria muutoksia läpi ja karmisia läksyjä ja velkoja läpi. All of those who have Pisces in you, you can think about your Piscean energies. Kaikki te, joilla on kaloja, voitte ajatella teidän omia kala-energioitanne. Because this month has been really affecting you, sillä tämä kuukausi on todella vaikuttanut teihin. It is also the day of happiness, International Day of Happiness. Tänä päivänä on kansainvälinen onnellisuuden päivä. So let us have that in our minds, visualizing the happiness to all humanity, to all its kingdoms. Toivottakaamme ja ajatelkaamme onnellisuutta koko ihmiskunnalle ja kaikille maan luomakunnille. All to kingdoms of earth. When we think about the triangles, which is one of those goals that we have started in our group, kun ajattelemme kolmiotyöskentelyä, jonka olemme aloittaneet omassa ryhmässämme, we have to remember all of those important triangles, greater triangles that Pisces and Aries are with. Pisces is in the water triangle with Cancer and Scorpio. Kalat ovat yhteydessä veden kolmioon, suurkolmioon, jonka kalat muodostuvat ravun ja skorpionin kanssa. This is the triangle of receptivity and absorption. Tämä kolmio on tämmöisen vastaanottavaisuuden
energisesti energiakolmio. Aries is forming the triangle with Leo and Sagittarius. That is the fire triangle. Ja sitten taas Oinas muodostaa kolmion, tulikolmion yhdessä leijonan ja jousimiehen kanssa. This is about dynamic energy and which is very important. It is the energy for moving forward. Tämä kolmio tuo energioita, jotka ovat hyvin dynaamisia, mutta erittäin tärkeästi sen, että se vie eteenpäin. So in this service we are also strongly meditating about our soul moving on. Tässä mietiskelyssä palveluksessamme me mietiskelemme hyvin vahvasti tätä eteenpäin menemistä. Because we have anymore 11 years to go to the year 2025 or even less, 10 years. So we all, our whole group, all who were coming here for the time of the forerunners, we really must move on now. Kaikkien meidän, jotka tulimme ja synnymme tähän edelläkävijöiden aikakauteen, meidän todellakin nyt täytyy liikkua eteenpäin. All of these energies in the heavens and all of those points, they are these emanating points and sources. Kaikki nuo kolmion pisteet ovat tämmöisiä emanaation pisteitä ja lähteitä. And this is how they come to the earth and then reaches the radius of earth, the etheric field of earth, and then reaches the individual disciple. Ja niin energiat laskeutuvat korkeuksista saavuttaen maaplaneetan eteerisen säteilyn ja sitä kautta taas henkilökohtaisen oppilaan. This is how this great life is forming the synthesis between the smaller life and the greater life. Tällä tavoin suurempi elämä saavuttaa ja muodostaa synteesin pienemmän elämän kanssa. Let us now align with this great work. Virittäytykäämme nyt suureen työhön. We align with the higher, the hierarchy above us. Me virittäydymme korkeampaan hierarkian yläpuolellamme.
Let us now sound together a mantra. Lausukaamme nyt yhdessä seuraava mantra. The will of God moves the worlds. The mind of God orders all things towards a divine end. I seek to bring my will into line with God's will and to have my mind illumined by the mind of God. Jumalainen tahto maailmoja liikuttaa. Jumalan mieli saattaa kaiken kohti jumalallista päätöstä. Pyrin saattamaan oman tahtoni yhdenmukaiseksi Jumalan tahdon kanssa ja oman mieleni Jumalan mielen valaisemaksi. The will of God moves the worlds. The mind of God orders all things towards a divine end. I seek to bring my will into line with God's will and to have my mind illumined by the mind of God. Jumalainen tahto maailmoja liikuttaa. Jumalan mieli saattaa kaiken kohti jumalallista päätöstä. Pyrin saattamaan oman tahtoni yhdenmukaiseksi Jumalan tahdon kanssa ja oman mieleni Jumalan mielen valaisemaksi. The equinox moment will be around an hour. Tasauksen hetki tulee olemaan reilun tunnin päästä. The Pisces is the sign which takes from all signs. Kalat ovat merkki, joka ottaa kaikilta muilta merkeiltä. Align with your past spiritual year. Virittäydy nyt menneeseen henkiseen vuoteesi. Contemplate what the past year brought to you. Mietiskele, mitä mennyt vuosi toi sinulle. Take the fruit from the past
Ota hedelmä menneestä. And be ready to be open to the mind of God. Ja ole valmis olemaan valmis Jumalan mielelle. In Aries, in the mind of God, the seed of thought is formed for the next coming cycle. Oinassa ajatuksen siemen Jumalan mielessä asetetaan seuraavalle syklille, tulevalle henkiselle vuodelle. As a group, we should be on the edge of huge major change. Ryhmänä meidän tulisi kaikki olla suuren muutoksen kynnyksellä. The Shambhala impact has hit the physical plane. Shambhala-vuodatus on iskenyt fyysiselle tasolle. And during these 2 years, the Pluto is opposing Sirius 8 times. Näinä 2 vuotena Pluto on oppositiossa Siriukseen 8 kertaa. And the number 8 is the number of Christ. Ja numero 8 on Kristuksen luku. So we all and the whole humanity is standing before the great change. Me kaikki ja koko ihmiskunta seisoo suuren kynnyksen edessä. There is danger that these lower forces which Pluto is opening up and bringing on the surface is going to take some of in the humanity and react in very negative way. On mahdollista, että plutomaiset energiat, kun ne tulevat pinnalle ja avaavat tien syvyyteen, niin ihmiskunnasta osa vastaa näihin energioihin. That is why all disciples are now asked for the work. Siksi kaikkia oppilaita nyt kysytään työhön. Everyone is needed, joka ainoa tarvitaan. Let us meditate the happiness of humanity. Mietiskelen nyt ihmiskunnan onnellisuutta. And let us call the higher powers and guidance to
to humanity. Kutsun nyt korkeampia voimia ja ohjausta ihmiskunnalle. During the full moon times and the important solar festival times, equinoxes and solstices, the hierarchy is aligned with humanity. Täydenkuun aikoihin ja myös tärkeinä solarisina hetkinä, tasauspäivinä ja seesauspäivinä hierarkia on virittäytyneenä ihmiskuntaan. Let us now salute the great ones. Tervehtikäämme nyt suuria yleviä. If you have the possibility, please stand up. Jos teillä on mahdollisuus, niin nouskaa ylös. And if you know where is the east, please turn towards the east. Ja jos tiedätte, missä päin on itä, voitte kääntyä itään päin. We will salute the masters. Me tervehdimme mestareita. And first we will salute our own master. Ja ensin tervehdimme omaa mestariamme. See him be seated in your heart. Ja näe hänet istumassa omassa sydämessäsi. And visualize the color of your soul ray if you know it. If you don't, please visualize in indigo blue color. Näin nyt omaa sielun säteen värisi, mutta jos et tiedä sitä, visualisoi indikon sininen väri. Salutations to Master Moria. Tervehdimme mestari Moriaa. And we visualize the beautiful red. Visualisoimme kauniin punaisen. Salutations to Master Kutumi. Tervehdimme mestari Kutumia. And we visualize indigo blue. Visualisoimme indikon sinisen.
Salutations to Paul the Venetian. Tervehdimme mestari Paul venetsialaista. And we visualize beautiful emerald green. Visualisoimme kauniin smaragdin vihreän. Salutations to the Seraphis Bay. Tervehdimme mestari Seraphis Baytä. And we visualize golden yellow. Visualisoimme kullankeltaisen. Salutations to Master Hilarion. Tervehdimme mestari Hilarionia. And we visualize golden orange. Ja visualisoimme kullan oranssin. Salutations to Master Jesus. Tervehdimme mestari Jeesusta. Visualize beautiful rose color. Visualisoi kaunis roosan väri. Salutations to unnamed 7th ray Johan. Tervehdimme 7. säteen nimeämätöntä Johania. And we visualize beautiful violet color. Visualisoimme kauniin violetin värin. And let us turn towards the center. Käännymme kohti keskustaa. We salute 3 great ones. Tervehdimme 3 suurta ylevää. The Bodhisattva, the Manu and the Mahachohan. Bodhisattvaa, Manua ja Mahachohania. And we visualize the indigo blue, the red and the green. Visualisoimme indikon sinisen, punaisen ja vihreän.
opening for us the way to Shambhala, avaten meille tien Shambhalaan. We align with Shambhala, with the King of Kings, Sanat Kumara, our Father in heaven. Tervehdimme kuningasten kuningasta, taivaallista isämme Sanat Kumaraa. Salutations to Sanat Kumara. Let us visualize the Christ, the eldest brother of humanity, standing in the heart of humanity. Nähkäämme nyt Kristuksen seisomassa, vanhimman velimme seisomassa
ihmiskunnan sydämessä. And we remind ourselves of his promise that wherever 2 or more were gathered in his name, he would be at present. Muistutamme itseämme hänen lupauksestaan olla läsnä, jos 2 tai useampi olisi kokoontunut hänen nimensä. And let us dedicate ourselves in his name. Omistautukaamme nyt hänen nimelleen. We have gathered in your name, Lord Maitreya, be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya, ole läsnä meissä. And welcome his presence. Toivota hänen läsnäolonsa tervetulleeksi. And sit down please. Ja istuutukaamme. Let us align with these energies of the solar eclipse. Virittäytykäämme nyt auringon pimennyksen hetkeen ja niihin energioihin. It is said that the energies of eclipse will affect half a year. Sanotaan, että pimennyksen energiat vaikuttavat puoli vuotta. It means that then half a year is the autumn equinox or the Libra equinox. Se tarkoittaa sitä, että meillä on silloin vaan tasaushetki, syyspäivän tasauksen päivä. That's why it is very important, because it is happening on the equinox moment or day. It's very good that we are meditating deeply, koska tämä pimennyksen hetki tapahtuu ja tapahtui tasauspäivänä. On hyvin tärkeää, että tietoisesti mietiskelemme ja vastaanotamme näitä energioita.
Be very aware of your life. Ole hyvin tietoinen omasta elämästäsi. Be very aware what is your next step. Ole erittäin tietoinen, mikä on seuraava askeleesi. Be very aware of the coming moment of the new in Aries. Ole erittäin tietoinen tulevasta uuden hetkestä Oinaassa. We start and we put forward an impulse which then moves through the spiritual year to the next year in Pisces. Oinaassa laitamme liikkeelle uuden impulssin, joka kulkee läpi henkisen vuoden ja saavuttaa ensi vuonna kalat. We will now meditate along the words of decay. Me mietiskelemme nyt kuunnellen DK:n sanoja. This is from Dina 2, from the page 609. Tämä on kirjasta Discipleship in the New Age, toinen kirja sivulta 609 eteenpäin. There are many ashrams upon the various rays. My ashram, being a second ray ashram, is naturally closely related to that of KH, which is the central or the most important ashram upon the second ray line of energy as it penetrates the hierarchical center. KH is at this time under the Christ, the working representative of the second ray in the hierarchy. The Christ is the link between the second ray as it expresses itself in the hierarchy and Shambhala. Eri säteillä on monia ashrameita. Minun ashramini, toisen säteen ashram, on luonnollisesti läheisessä yhteydessä Kutumin ashramiin, joka on keskus tai kaikkein tärkein ashram toisen säteen energian linjalla, sen läpäistessä hierarkisen keskuksen. Kutumi on tänä aikana Kristuksen alaisuudessa työskentelevä toisen säteen edustaja hierarkiassa. Kristus on linkkinä itsensä hierarkiassa ilmentävän toisen säteen sekä Shambhalan välillä. Initiates of high degree and masters on all the rays have their own ashrams, but not all are teaching centers. This is a point to be remembered, as well as the fact that all of them are not concerned primarily with the unfoldment of the human consciousness and with the needs of the human kingdom. There are other types of consciousness of deep and real importance in the great chain of hierarchy, stretching from below to far above the human kingdom. This is a point up to be forgotten. Korkean asteen vihityillä ja kaikkien säteiden mestareilla on omat ashraminsa, mutta kaikki eivät ole opetuskeskuksia. Tämä täytyy muistaa, samoin kuin se, että ne kaikki eivät ole tekemisissä ihmistietoisuuden, kehityksen, eivätkä ihmiskunnan tarpeiden kanssa. Hierarkian suuressa ketjussa on toisen tyyppisiä syvälle meneviä ja todella tärkeitä tietoisuuksia, ulottuen alhaalta
kauas yli ihmiskunnan tietoisuuden. Tätä ei pidä unohtaa. And like the Pisces is the sign taking from all signs, try to now in your consciousness be aware of all these amazing ashrams. Kuten kalat kaikilta muilta merkeiltä, koeta nyt tietoisuudessasi olla tietoinen kaikista näistä ihmeellisistä ashrameista. I, as a master upon the second ray, have an ashram, which is a branch, an affiliate, an outgrowth, or a specialized part of the ashram of Kutumi. Minulla toisen säteen mestarina on ashram, joka on haara, liitännäinen tai sivukasvain tai erikoistunut osa Kutumin ashramia. In the great interlocking directorate of the hierarchy and in the basic relation between the ashrams, as for instance all ashrams upon the second ray, this arises a point where the circle of an ashram overlaps or interpenetrates the circle of another ashram, and at their point of contact and of overlapping, an increased intercourse and interplay becomes possible. It is here that you have to find your place. It might be pictured somewhat like the following diagram. Hierarkian suuressa yhdistävässä johtokunnassa ja ashramien välisessä alkuperäisessä suhteessa, kuten esimerkiksi kaikki ashramit toisella säteellä, on kohta, jossa yhden ashramin piiri limittyy tai ulottuu toisen ashramin alueelle. Ja siinä niiden kontakti ja toisensa ylilimittyneessä kohdassa lisääntynyt kanssakäyminen ja vuorovaikutus tulee mahdolliseksi. Tässä teidän täytyy löytää paikkanne. Ja sitä voidaan kuvata seuraavalla kuvalla. At this middle point, there is a coming and a going. There is relation and contact. There is increased opportunity and inspiration. There are focal points of transmutation, of transition, and of transformation. It is toward this area of merging and of fusion that you are now asked to move. Tässä keskikohdassa on tuleminen ja meneminen. Siinä on suhde ja kontakti. Siinä on lisääntynyt mahdollisuus ja inspiraatio. Siinä on transmutaation, siirtymisen ja transformaation polttopiste. Tätä yhteen sulautumisen ja yhdistymisen aluetta kohti teitä pyydetään nyt siirtymään.
and you can look on screen. Voit katsoa nyt screenille. And you have the diagram which is showing what Master DK is talking about. Näytöllä näette nyt kuvan, joka kuvaa sitä, mitä mestari DK puhui. Reflect upon this and get the deep spiritual implications which this picture of relationship between the ashrams can convey to you. By your effort, your determination and your understanding, you can form part of the group which stands in this middle chamber and can work from this point in the ashramic life. This important little diagram can be applied also to the relation between the hierarchy and humanity. The new group of world servers occupying this lower midway point. Pohdiskelkaa tätä ja ymmärtäkää syvällinen henkinen merkitys, jonka tämä ashramien välisen suhteen kuva teille ilmaisee. Ponnistuksellanne, päättäväisyydellänne ja ymmärryksellänne te voitte muodostaa osan ryhmästä, joka seisoo tässä keskihuoneessa ja voi työskennellä tästä pisteestä käsiin ashram-elämässä. Tämä tärkeä pikku kuva voidaan soveltaa myös hierarkian ja ihmiskunnan väliseen suhteeseen, uuden maailman palvelijoiden ryhmän sijoittuessa tähän alempaan keskikohtaan. It will be obvious to you also how the symbolism of an eclipse will come into your mind. For when the merging is complete, humanity and the hierarchy will be one. There will be no outer or inner and no middle chamber, but only complete unity. Teille tulee olemaan myös selvää, miten pimennyksen symbolismi tulee mieleenne, sillä kun yhteen sulautuminen on täydellinen, ihmiskunta ja hierarkia tulevat olemaan yhtä. Ei ole olemassa ulko- tai sisä- tai mitään keskihuonetta, on vain täydellinen ykseys. Later, in our planetary history, this design will also depict the relation of Shambhala to the hierarchy. It can also be applied most usefully to the relationship between soul and personality, wherein the encroaching light of the soul
obliterates the dim light of the personality, and within that lighted area the disciple learns to stand. Myöhemmin planeettamme historiassa tämä malli kuvaa myös Shambhalan suhdetta hierarkiaan. Sitä voidaan soveltaa erittäin käyttökelpoisesti myös sielun ja persoonan suhteeseen, jossa sielun läpitunkeva valo pyyhkii pois persoonallisuuden himmeän valon, ja siinä valaistussa kohdassa oppilas oppii seisomaan. I would suggest that you take these thoughts into your meditation, and that you also use this little diagram as the theme for reflection during the coming year, embodying these concepts and perceiving steadfastly in your consciousness the imperative command of your soul to move forward. Ehdotan, että otatte nämä ajatukset meditaatioonne ja että myös käytätte tätä pientä kuvaa miettimisen teemana tulevan vuoden ajan. Liitä nämä käsitteet ja pidä tiukasti tietoisuudessasi sielusi käskevä kehotus siirtyä eteenpäin. In that diagram, in this image, we can think as well the Pisces and Aries, now forming this opening door for us. Me voimme nyt nähdä tässä kuvassa ikään kuin kalojen ja oinaan energioiden avaavan meille avautuvan oven. Look for indications of this moving forward in the growth of increased understanding. Nähkää tämä eteenpäin siirtymisen vaikutukset lisääntyneenä ymmärryksenä. In a sense at times of a greatly heightened vibration, ajoittain suuresti kohonneena värähtelyn tunteena. And also in a greatly increased facility in imparting knowledge, ja myös suuresti lisääntyneenä kykynä levittää tietoa. Learn to know yourself as the disciple and be not so intensively preoccupied with yourself as the struggling, aspiring personality. Opi tuntemaan itsesi oppilaana. Äläkä ole niin kovin keskittynyt itseesi kamppailevana aspiranttipersonallisuutena. Personalities enter not into ashram, only souls. Persoonallisuudet eivät astu ashramiin, vain sielut. I have already indicated to you the form that the religion of the New Age will take. It will be built around the periods of the full moon, wherein certain great approaches will be made to the world of reality, also around 2 periods of massed approaches to be made at the time
of the major eclipse of the moon and of the sun during the year. The two major full moon approaches will be those of the Vesak full moon and the full moon of June, one hitherto consecrated to the Buddha who embodied the wisdom of God, and the other to the Bodhisattva, known to Christians as the Christ, who embodied the love of God. Olen jo kertonut teille uuden ajan uskonnon tulevan muodon. Se tulee rakentumaan täyden kuun aikojen ympärille, jolloin tietyt suuret alaslaskeutumiset todellisuuden maailmaan tulevat tapahtumaan. Samoin vuoden aikana tapahtuvien suurten kuun ja auringon pimennysten aikaan tapahtuvien kahden joukkoalaslaskeutumisen aikojen ympärille. Kaksi suurta täydenkuun alaslaskeutumista ovat Vesakin täysikuu ja kesäkuun täysikuu. Toinen tähän asti pyhitetty Buddhalle, joka oli Jumalan viisauden ruumiillistuma, ja toinen Bodhisattvalle, kristittyjen Kristuksena tuntema, joka oli Jumalan rakkauden ruumiillistuma. In Christian iconography, we see now on the screen the image where very often in Middle Ages the Christ was drawn in the opening of Vesikapiskis. Tässä näytöllä näemme keskiaikaan hyvin useasti kuvattu Kristus, joka tulee Vesikapiskiksen avautuneesta ovesta. So there is at the moment this secret door opening to the new. The Christ is standing on the doorway. Nyt tällä hetkellä on salainen portin avautuminen, jossa Kristus seisoo avautuneessa portissa. We have about 15 minutes to go to the equinox moment. Meillä on noin 15 minuuttia aikaa, kun alkaa tasauksen hetki. Visualize very clearly to you the image that Master Decay was given to us. Näe erittäin selkeästi tuo kuva, jonka mestari DK meille antoi. In that opening, we are supposed to be as well. Tässä avautumisessa meidän tulee myös olla. In planetary sense, the Christ is going to be sacrificed. Planetaarisessa mielessä nyt Kristus uhrataan. The lamb is upon the altar. Lammas on alttarilla.
If you want, you may see yourself to be the lamb put upon the altar. Jos haluat, voit nähdä itsesi lampaana, karitsana, joka on asetettu alttarille. If you want to give your life for the others, place yourself upon the altar. Jos haluat antaa itsesi muille, aseta itsesi alttarille. Let yourself to be transformed. Anna itsesi transformoitua. Give yourself to your soul, to the Christ. Anna itsesi sielullesi Kristukselle.
the sun. Me liikumme auringon mukana. And we start the silence. Ja me aloitamme hiljaisuuden.
Happy Equinox. Oikein hyvää tasauksen hetkeä. The energies of Aries are totally different than the energies of Pisces. Oinaan energiat todellakin ovat täysin erilaiset kuin kalojen energiat. The Aries will move us forward. Oinas vie meidät todellakin eteenpäin. This time is the time of the colored eggs. Tämä on myös aikaa, jolloin ajattelemme värillisiä munia. The egg is an old symbol of the new beginning. Muna on vanha symboli uudesta alusta. It is also the symbol of Christ. Se on myös Kristuksen symboli. It is the symbol of the thought, the new thought. Se on myös uuden ajatuksen symboli. That's why it is very important for us to meditate during the coming at least 3 days about the thought of God. Sen tähden näiden tulevien 3 päivän aikana ainakin on hyvä vielä mietiskellä Jumalan ajatuksia. The seed thoughts that are now put forward. Nuo avainajatukset, jotka ovat laitettu, tai siemenajatukset, jotka ovat laitettu nyt eteenpäin. Very deep within, there is a point within us that we are able to reach and hear, listen these thoughts of our inner God. Syvällä itsessämme meillä on mahdollisuus kuunnella ja kuulla näitä sisäisen Jumalamme ajatuksia. They are those which are bringing us for the next step. Ne ovat ne, jotka vievät meidät sitten seuraavalle askelmalle. They are those which are opening the new door. Ne ovat ne, jotka avaavat meille uuden oven. Let us see that new door and the door which is directing us into the new earth. Nähkäämme nyt tuo uusi ovi, joka avautuen avaa meille uuteen maailmaan oven. Visualize the new earth. Visualisoi tuo uusi maailma. Visualisoi itsellesi uusi elämä, uusi henkinen vuosi. Visualize for yourself this new spiritual year, the new beginning for yourself. Let us imaginatively open the door to the new age, dawning new age. Avatkaamme nyt mielikuvassamme ovi uudelle nousevalle ajalle.
Aries is the sign of head. Oinas on pään keskuksen symboli. Aries rules the head. Oinas hallitsee päätä. These energies are affecting your head centers. Nämä energiat vaikuttavat pääkeskuksiisi. So let these give yourself really time to be open, to be available for these inpouring, very powerful and needed energies for the strength for the coming spiritual year. Siis ole hyvin huolellinen ja tee tilaa sille, että nämä energiat voivat saavuttaa sinut ja vahvistaa sinua tälle tulevalle henkiselle vuodelle. We all know the alarming news in the world. Me kaikki tiedämme hälyttävistä uutisista maailmalta. There are so many challenges now all around the planet that even though we knew that it is coming, still it is very amazing that we are living these kind of very challenging times. Vaikka tiesimme, että tällaiset ajat ovat tulossa, siitä huolimatta on hyvin ihmeellistä todeta näitä haastavia aikoja, joita elämme. Whatever is your situation upon the world, please choose some area which is very close to you or you are concerned about, that we can invoke the help and protection for these areas. Valitse nyt joku alue, joka on mielessäsi taikka hyvin tärkeä sinulle, johonka nyt kutsumme suojelua ja valoa. Let us all sound together the following mantra. Lausukaamme nyt kaikki yhdessä tämä seuraava mantra. And keep in your mind the area that you are focused upon. Ja pidä nyt mielessäsi tuota aluetta, johonka halusit keskittäytyä. Let the forces of light bring illumination to mankind. Let the spirit of peace be spread abroad. May men of goodwill everywhere meet in a spirit of cooperation. May forgiveness on the part of all men be the keynote at this time. Let power attend the efforts of the great ones. So let it be, and help us to do our part. Tuokoon valon voimat valaistuksen ihmiskunnalle. Levittäytyköön rauhan henki kaikkialle maailmaan. Kohdatkoon hyvän tahdon ihmiset kaikkialla yhteistyön hengessä. Olkoon anteeksianto ihmiskunnan perusta näinä aikoina. Olkoon voima läsnä suurten olentojen ponnisteluissa. Näin tapahtukoon. Auta meitä tekemään osuutemme. May the holy ones, whose pupils we aspire to become, show us the light we seek, give us the strong aid of their compassion and their wisdom. There is a peace that passeth understanding. It abides in the hearts of those who live in the eternal. Paljastakoot pyhät, joiden oppilas olen, minulle valon, jota etsin. Olkoon heidän myötätuntonsa ja viisautensa minulle väkevänä tukena. On olemassa rauha, joka ylittää kaiken ymmärryksen.
Se säilyy heidän sydämissään, jotka ikuisuudessa elävät. There is a power that maketh all things new. It lives and moves in those who know the self as one. May that peace abroad over us, that power uplift us, till we stand where the one initiator is invoked, till we see his star shine forth. On olemassa voima, joka tekee kaiken uudeksi. Se elää ja liikkuu heissä, jotka tietävät itsen yhdeksi. Levätköön tuo rauha yllämme, kohottakoon tuo voima meidät, kunnes seisomme siellä, missä ainoa vihkijää kutsutaan, kunnes näemme hänen tähtensä esiin loistavan. May the peace and blessings of the holy ones pour forth over the worlds. Vuodattukoon pyhien rauha ja siunaus maailmojen ylle. Let us think about what is happening in the space as well. Mietiskelkäämme, mikä tapahtuu juuri nyt avaruudessa. How we in our little planet are aligned with the sun. Kuinka me, pieni maapallomme, olemme virittäytyneenä aurinkoon. And how all these signs pours in. Ja kuinka kaikki nuo merkit tuovat energiansa. And how the sun moves through the zodiac. Ja kuinka aurinko liikkuu zodiakin läpi. And all of these amazing energies are building us towards the better human being and disciple. Ja kuinka nämä kaikki energiat kasvattavat meistä parempaa ihmistä ja parempaa oppilasta. In a moment of the opening door towards the spring here in the north and in the south to the autumn, all of these energies have their teachings. Toivottakaamme nyt kiitollisena tervetulleeksi kevät täällä meillä pohjoisessa ja taas etelässä syksyn energiat. Kaikessa tässä on meille suuret opetukset. Let us welcome here in the north the spring and occultly the spring. Toivottakaamme nyt tervetulleeksi täällä pohjoisella pallonpuoliskolla kevät ja okkultisesti kevät.
Dearest friends, we are nearing the end of our service. Rakkaat ystävät, me olemme lähestymässä nyt palveluksemme loppua. But let us, from our deepest point of heart, bless the world. Kaikista syvimmästä sydämemme kohdasta siunatkaamme nyt maailma. Let us bless the humanity. Siunatkaamme ihmiskunta and all the kingdoms of earth ja kaikki maaplaneetan luomakunnat. Let us visualize the coming years of humanity, that we are able to hold the balance. Visualisoikaamme nyt tulevat vuodet, ihmiskunnan vuodet, niin että pystymme ylläpitämään tasapainon. And as this day is the day of happiness, let us visualize the happy humanity and happy animal kingdom, happy plant kingdom and happy mineral kingdom. Nähkäämme nyt ihmiskunta onnellisena, koska tämä on onnellisuuden päivä. Ja eläinkunta onnellisena, kasvikunta ja kivikunta onnellisena. And we sing our gratitude to the heaven ja me laulamme kiitollisuutemme taivaisiin. We give thanks to the great ones. Me kiitämme kaikkia suuria yleviä. We give our gratitude to Christ and his teachings. Me kiitämme Kristusta, hänen opetuksistaan and his presence ja hänen läsnäolostaan. We give our gratitude of the great life to our Father in heaven. Me kiitämme suuresta elämästä Isämme taivaissa. And all our brothers and sisters everywhere upon the planet, in incarnation and out of incarnation. Me kiitämme kaikkia sisariamme ja veljiämme ympäri planeettaa inkarnoituneena ja jotka ovat toisella puolen. We give the gratitude to angels. Kiitämme enkeleitä. The inner helpers, kaikkia sisäisiä auttajia. And everyone who were present in this service. Ja kaikkia, jotka olivat läsnä tässä palveluksessa. And now, dearest friends, we have come and reached the end. Namaste from Finland, from the Temple of Silence. Have a wonderful, wonderful coming days in equinox energies. Nyt täältä Kirkkonummelta kaikille teille namaste ja mitä ihaninta
tasauspäivän energioita tuleville päiville. Also, a little announcement for the plural sisters and brothers. We will have on Sunday the Annunciation service, ja kaikille sinisen ruusun sisarille ja veljille tiedotus, että nyt sunnuntaina on meidän Marian ilmestyspäivän palvelus. And also then on Easter time we have the long Friday, and then we have on Monday the Easter service, because we here in Finland we have 3 days, Easter days. Sitten meillä on vielä nuo pääsiäisen tulevat palvelukset, on pitkäperjantain palvelus ja sitten tuo maanantaipäivän pääsiäispalvelus. I'm sorry I said wrongly. It is the Good Friday, because we have here in Finland we call this Friday Long Friday. But then we have service, so that is the next time that we can hear us in the global sense. But now, namaste and thank you very much. Have a wonderful good night or morning or day, whatever time zone you are living in. Ja hyvää yötä täältä Kirkkonummelta kaikille. Namaste.